Kiitos, kiitos teille arvoisat katsojat siellä kotona ja tervetuloa seuraamaan lähetystämme hyödykkeisyydestä. Leikitään, että tuolla Tikkurilan asemalla olisi toi Indiana Jones-niminen tyyppi työmatkalla kohti Korsoa, missä keikka odottaa. Kuinka moni tietää, minkälainen on Indiana Jones? Molemmat tietävät, se on oikein hyvin. Ja nythän hän tekee matkaa ympäristöystävälliseen tyyliin paikallisjunalla. Ja juna tulee tuolta Helsingistä. Tässä on helikopterikuvaa. Se näyttää elokuvissa dramaattisemmalta, kun kuvataan helikopterista. Tuossa olevina on veturi, tuonne vanhan hyvän ajan höyry. Ja nämä on raiteet, jotka tuolta vähän pilkottaa. Juna kulkee 130 kilsaa tunnissa, eli ei mikään ihan turha veturi olekaan. Ja nyt toi Jones tajuaa tuossa asemalla, että helkkari, tää juna ei pysähdykkä täältä. Mutta Joneshan on tosi mies, se ei ole mikään ongelma hänelle. Hän havaitsee, että tuolla on ovi auki ja hän pitkällä loikalla kipaisee tuonne junan vaunuun, tipahtaa tohon. Mistä hän löytää itsensä seuraavassa hetkessä? Perästä. Niin on, perästä kuuluu. Sehän tarkoittaa sitä, että ikään kuin joku vetäisi häneltä maton jalkojen alta 130 kilsan tuntivauhdilla. Tonne se menee, kuuluu vaan hirveä tömps ja siellä on peräseinässä tuollainen kupru, kun siellä se on. No tuolla jo valkotakit ryntää jätesäkkeineen sinne toivorikkana, rikkalapiot kourassa, mutta Joneshan on kova mies ja vähän törhistää itteensä ja ei ole hätää. No siinä menee rattaisesti matka tuolla junassa ja sitten tulee Korso. Ja nyt taas tulee tämmönen kauhea murhenäytelmä eteen, että Jones huomaa, että tää juna ei muuten pysähdykään Korsossa. Mutta hän rohkaisee ongelman jälleen hyppäämällä täältä junavaunusta ulos täydessä vauhdissa. Hän tipahtaa sinne Korson asemalaiturille ja tuolla on valaisin pylväs. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Joudutaan ottaa uusi valaisinpylväs. Kyllä näin käy. Täällä se kieri tätä asemalaituria pitkin ja mäjättää tonne, se jää vaan tänne väpättämään toi valaisinpylväs. Mutta ei siinä mitään hätää. Tällaista miehen elämä on. Ja monesti on naisenkin. Opetus on se, että älkää harrastako tätä kotona. Älkääkä Tikkurilan tai Korsun asemalla. Ajatellaanpa, että nyt on sitten jo rankka duunipäivä takana Joneksella. Ja hän odottelee nyt Korsun asemalla sitten paluujunaa. Tuolla hän on. Raiteet ovat täällä ja nyt juna tulee Keravalta. Tässä tuleekin mukavasti nyt tätä Vantaan maantiedettä. Olemme matkalla Keravalta kohti Tikkurilaa ja Korson asemalla kököttää Jones. Ja taas on tilanne tää samanlainen, että vauhtia on junalla kamalasti, mutta se ei pysähdykään siellä. Ja niinpä hän hyppää tänne junaan. Tipahtaa taas junan lattialle. Ja mistä sen löytää itsensä seuraavaksi? Junan vaunun perältä, sieltä kuuluu taas tömps. Sitten tulemme Tikkurilan kohdalle ja silloin Jones huomaa, että no nyt olisi aika hypätä junasta pois. Ja Tikkurilan asemalla hän hyppää sieltä. Ja täällä taas sitten valaisinpylväs on tuolla. Ja kas kummaa, kun hän tippuu tänne asemalaiturille, niin Joneksella on tää 130 kilsaa tunnissa vauhtia. Asema tosin on paikallaan ja niinpä hän täällä sitten pitkään kieriskelee ennen kuin se 130 kilsan vauhti loppuu. Näin se menee. Onko teillä jotain kysyttävää? Miten tää liittyy vyöhykkeisyyteen? En tiedä. Kuumailmapallojen sijasta ilmailuhallitus suosittelee nykyään kylmäilmapallojen käyttöä. Osaatteko sanoa mistä syystä? Aivan oikein. Kylmäilmapallo pysyy turvallisesti troposfäärin alaosassa, tosin sanoen se ei pyri nousemaan ylöspäin. Mistä se johtuu, että kuumailmapallot nousee ylöspäin? Kuumailma on kevyempää. Yes. Mistä se johtuu, että se on kevyempää? Molekyyli. Näin on. Mitäs molekyylejä ilmassa on? Kyllä. Typpi ja happi, ne on ne yleisimmät aineet. Typpeä on 80% ja happoja vain parikymmentä. Mitä se lämpö nyt siis on noin fysikaalisena ilmiönä? Molekyylien lämpöliikettä.
Toisin sanoen, mitä kummemmat on oltavat, niin sitä enemmän molekyylit rokkaa. Ja kun ne rokkaa kauheasti, siinä tulisi silmä mustaksi, jos ei ne ota vähän etäisyyttä. Eli ne rokkaa siellä aika kaukana toisista. Sitten kun oikein kylmää, niin sitten ne kertyy silloin kaikki lähelle toisiaan, että olisi edes vähän lämpimämpi, ne ei liiku hirveästi. Ja molekyylien lämpöliike siis on tätä. Toisin sanoen, kaikki mikä on lämmintä, siinä on molekyylit kauempana toisistaan, toisin sanoen aine on harvaa. Ja jos tätä harvaa ainetta kerran on jonkun tiheän aineen keskellä, niin se harva ainehan on kevyempää, se pyrkii kohoamaan. No ajatellaanpa sellaista tilannetta, että meillä on täällä avaruudessa aurinko ja sitten meillä on tuossa maapallo, päivän tasa ja hienosti täällä näin. Maailmanlaajuisesti kuumimman ilman vyöhyke sijaitsee tuolla päivän tasaajan seudulla. Se on siis meillä maapallolla sellainen alue, jossa lämpimät ilmamassat pyrkivät kohoamaan. Samaan tyyliin taas tuolla navoilla on sitten tämä ilmailuhallituksen suosikkialue, jossa ilmamassat ovat pysyvästi kylmiä. Ja kun ilma on kylmää, siinä molekyylien lämpöliike on vähäistä, eli ne on hyvin lähellä toisiaan ja tämä kylmä ilma painuu alaspäin. Törmäten sitten maan pintaan. No, täällä napa-alueilla ei ole mitään muuta reittiä kuin lähteä sitten täällä alailmakehässä kohti päiväntasaajaa. Päiväntasaajalta kohoavat ilmamassat puolestaan työntää tänne yläilmakehään aikaisemmin kohonneita ilmamassoja tietenkin tieltään. Ja niin täällä yläilmakehässä virtaukset suuntautuvat kohti napoja ja napa-alueella sitten taas kohti päiväntasaajan leveyspiirejä. No tällainen ylöskohonnut ilmamassa, se jälleen jäähtyy. Tiedämme, että vaikkapa päivän tasaajalla, niin tuolla Kilimanjaro-vuoren huipulla esimerkiksi on vielä toistaiseksi ikijää. Merkkinä siitä, että ylhäällä on kylmää ja niinpä nämäkin ilmamassat alkavat lopulta sitten painua alaspäin. Tätä alastuloa helpottaa myös se, että täältä päivän tasaajalta koko ajan puskee uutta ilmaa, joka pakottaa nämä vanhat aikaisemmin nousseet ilmamassat tiehensä. No, nyt nämä alastulevat ilmamassat törmäävät jälleen maanpintaan ja niillä on nyt kaksi mahdollisuutta, joko lähteä takaisin kohti päiväntasaajaa tai sitten kohti napoja. Nyt tämä navalle päin lähtevä ilmamassa törmää navalta tuleviin kylmiin ilmamassoihin ja tämä intressiristiriita, tällainen törmäysasetelma laukeaa niin, että täälläkin muodostuu tällainen kohoavien ilmamassojen vyöhyke. Ja nyt taas nämä kohoavat ilmamassat työntävät tieltään tuonne ylös aikaisemmin kohonneita ilmamassoja. Ja niin täällä yläilmakehässä ilmamassat suuntautuvat toisaalta kohti päivän tasaajaa ja toisaalta kohti napoja. Ja nyt alkaa tässä meidän hienossa kuvasarjassamme ilmetä, että maapallolla, kummallakin pallon puoliskolla, on kolme kappaletta niin sanottuja pystyvirtaussoluja. Pystyvirtaussolut kiertävät omalla vyöhykkeellään vähän niin kuin tällaiset tuulimakkarat maapallon ympäri. Jos tässä olisi päivän tasaaja, niin siinä menee toi ykkös pystyvirtaussolu tuollaisena makkarana, jossa ilmamassa pyörii koko ajan näin päin. Ja tässä keskileveyksillä on toinen pystyvirtaussolu, jossa taas ilmamassat puolestaan pyörivät koko ajan näin päin. Tämä kaavakuva esittää näitä pystyvirtaussoluja sitten tällaisena poikkileikkausmallina. Tässä on sirkkelillä halkaistu maapallo. Ja tämä sana on erittäin käyttökelpoinen silloin, jos te yritätte jotenkin vaikkapa selittää sitä, että minkälainen on maapallon perusvyöhykkeisyys. Nyt jos ajatellaan näitä pystyvirtaussoluja sitten vähän jonkinlaisena mallina, niin jos tämä tuntuu hiukan monimutkaiselta ruveta johtamaan sitä tästä päivän tasajalla kohoavasta ilmamassasta ja navoilla alas tulevista ilmamassoista käsin, niin te voitte myöskin ajatella niin, että nämä olisivat ikään kuin kolme kruunukorkkia, jotka on
naulattu johonkin lautaan kiinni. Tossa on ne naulat. Ja jos te muistatte, mihin suuntaan yksi tällainen kruunukorkki pyörii, niin sen perusteella te voitte sitten päätellä näiden muiden pystyvirtaussolujen pyörimissuunnan. Tää on ihan näppärä tällainen, vaikkapa nyt sitten kokeessa, niin kiva konsti näitä asioita selittää. Muistamme sellaisen asian, että vuoristoilla on taipumus kerätä sateita. Vuoristot ovat vähän niin kuin sadekatiskoja. Jos tuossa on vaikkapa Atlantti ja täällä kohoaa Skandit, eli tuo Norjan vuoristo, niin täällä vuoristossa lämpötila laskee sitä mukaan, kun kohotaan kohti vuorten huippuja. Ja nyt täältä Atlantilta kohoaa vesihöyryä. Sitä haittuu tänne yläpuolella olevaan ilmaan. Mitä lämpimämpää ilma on, sitä enemmän vettä se voi kantaa höyrymuodossa. Kun tällainen vesihöyrypilvi nousee riittävän ylös, kosteus ei enää pysykään siinä höyrynä, vaan pisaroituu, se tiivistyy pisaroiksi ja alkaa sataa. Ja näin me voimme oikeastaan tämän arkisen havainnon perusteella luoda tämmöisen eräänlaisen peukalosäännön. Se on englanniksi rule of thumb. Ja tossa on hiha. Kun lähdette joskus, kun kasvatte suuriksi, liftaamaan, niin voitte olla aivan varmoja, että heti kun nostatte peukalon pystyyn, niin alkaa sataa. Ja nyt tää peukalo näyttää ylöspäin, eli kohoavien ilmamassojen alueella sataa. Tämä syvä viisaus mahdollistaa meille maapallon kuivuus- ja sadevyöhykkeiden päättelemisen näitä pystyvirtaussoluja tarkastelemalla. Tsekataan vaan, missä päin täällä on kohoavia ilmamassoja, niin sinne tulee sateita. Päiväntasaaja, se on alue, jossa sataa, ja siellä sataa päivittäin. Kello 11.32.5 alkaa joka aamupäivä rankat sateet ja ukkoset. Samalla tavalla täällä kakkos- ja kolmossolun rajavyöhykkeessä sataa, koska sielläkin on ilmamassojen tämmöinen kohoamisvyöhyke. Ja tämä kyseinen alue on nyt sitten nimeltänsä polaaririntama. Se on siis ikään kuin tuollainen ilmamassojen hankausvyöhyke, joka sijoittuu navan ympärille. Eli se on tämmöinen polaaririntama. Kääntäen me voimme myöskin sitten päätellä, että siellä missä ilmamassat tulevat alaspäin on vähäsateista. Tähän on olemassa kaksikin selitystä. Toinen selitys on se, että täällä ei ole mitään kosteuden lähdettä, josta näihin alaspäin tuleviin ilmamassoihin voisi kosteutta ylipäänsä tulla. Koska kummallakin puolella on jo sadevyöhykkeet, eli ilma on purkanut kaiken kosteutensa. Toinen asia on se, että mitä alemmaksi tullaan, tuossa jälleen Norjan vuoristo, niin sitä suuremmaksi kohoaa lämpötila. Lämpötila nousee alaspäin tultaessa. Ja jos nämä ilmamassat tulevat alaspäin, niin mikäli niissä olisikin vähän kosteutta, se pysyisi vain entistä paremmin vesihöyrynä. Pisaroituminen olisi epätodennäköistä. Myöskin napa-alueet ovat sitten tämmöisiä kuivuusaavikoita oikeasti. Siellä on niin kylmää, että tässä ilmassa on valtavan vähän kosteutta. Ja mä piirrän tähän tämmöisen oikeastaan kuun ja auringon välimuodon sen takia, että navalle aurinko ei oikein hirveän hyvin sovi kuivuuden symboliksi, koska napa-alueella on kylläkin puoli vuotta kesää, aurinko paistaa yötä päivää. Mutta se toinen puoli vuottahan siellä on sitten jatkuvaa kaamosta. Aurinko ei nouse ensinkään. Tästä päiväntasaajan sadevyöhykkeestä käytetään nyt sit myöskin sellaista nimeä, joka teidän oikeastaan pitäisi tietää. Se on tällainen kuin ITC, Intertropical Convergence, eli kääntöpiirien välinen yhdensuuntaisuusvyöhyke. Ja se, mistä se johtuu, niin sitä sitten tuossa hetken päästä katsotaan. Usein tähän pannaan eteen myöskin Z-kirjain, se tarkoittaa, että zone, eli vyöhyke tai alue, zone of intertropical convergence.
Se esiintyy maantieteessä usein ja tarkoittaa päivän tasaajan sadevyöhykettä. Nämä pystyvirtaussolut toimivat tämmöisenä hillittämän näppäränä avaimena maapallon muuhunkin vyöhykkeisyyteen. Jos ajatellaan, että meillä on tällainen kuvitteellinen suurmanner, joka ulottuu pohjoisnavalta etelänavalle asti. Tällaista mannertahan nyt oikeasti ei ole. Ja yksi syy siihen, että mä teillä piirrätän vimmaisesti maailmankarttoja, on siinä, että te todella kourissanne tuntisitte sen asian, että eteläisellä pallonpuoliskolla Etelä-Amerikka päättyy yhtä kaukana navalta kuin mitä Lontoo on täällä pohjoisella pallonpuoliskolla pohjoisnavalta. Samaten Etelä-Afrikka, sehän päättyy jo yhtä lähellä päivän tasaajaa kuin mitä Pohjois-Afrikka on päivän tasaajalta. Myöskään täällä pohjoisella pallonpuoliskolla mantereet eivät ulotu lähellekään napoja. Ne päättyvät jo tuonne parhaimmillaankin 80 asteeseen pohjoista leveyttä. Eli sieltä on vielä reippaasti yli 2000 kilometriä matkaa tuonne navalle. Jos meillä olisi tällainen kuvitteellinen manner, joka ulottuisi navalta navalle, niin sinne muodostuisi sitten kasvillisuusvyöhykkeet. Otetaan jälleen tämmöisiä arkipäivän havaintoja tässä turvaksemme. Vanha pelargonia on mummon akkun alla. Ja akkunan alla laulaa katulaulaja. Hän mummolleni laulaa ja punolemmen paulaa. Mutta turha on se vaivaa, mummo vaarin muistaa vain. Kesäyönä vaari hukkui johonkin meren syviin pyörteisiin. Mummo ja pelargonia tuovat esille sen asian, että jotta kasvit voisivat hyvin, niitä täytyy kastella. Ja mummohan on aivan ekspertti siinä, että aina sopivasti annetaan vettä pelargonioille. Maapallolla näitä hyvin kasteltuja alueita ovat sitten tietysti nämä sadevyöhykkeet. Ja merkki siitä, että kasvillisuus voi hyvin, on metsä. Päivän tasaajalla tunnetusti sijaitseekin maapallon sademetsävyöhyke. Toinen metsävyöhyke näkyy sitten tuolta ikkunasta kurkittaessa. Toisin sanoen, se on tänne polaaririntaman alueelle kehittyvä metsävyöhyke. Se on navan puoleiselta reunaltaan täällä pohjoisessa havumetsää ja sitten tuolla Manner-Euroopan alueella tai Pohjois-Amerikan eteläosissa se on lehtimetsää, niin kuin tunnetusti tiedätte varmaan. Eteläisellä pallonpuoliskolla sen sijaan juuri tässä polaaririntaman vyöhykkeessä ei oikein ole maa-alueita. Etelä-Amerikka sinne nippanappa ulottuu ja siellä luonnostaan esiintyisi nyt lehtimetsää. Havumetsävyöhyke sieltä oikeastaan puuttuu, mutta ihminen on istuttanut tuonne Andien vuoristoon, Chilen ja Argentiinan alueelle, niin havupuita, että kyllä siellä nykyään sitten niitä on. No jos metsät ovat merkki siitä, että kasvillisuudella menee huippu hyvin, niin sitten taas aavikot ovat merkki siitä, että no nyt menee kyllä sika huonosti. Täällä kertakaikkiaan on niin kuin mahdottomat kasvuolot. Ja kun aurinko on keltainen, niin pannaan tuonne keltaista, että jaha, täällä on aavikko. Tai pitäisikö sanoa, että tuo on B-vikko, jos tämä kerran on aavikko. Ja nyt taas, kun mietimme sitä, että lähdemme tepastelemaan vaikkapa nyt Suomesta kohti Saharaa, niin ei tämä metsä muutu niks naks aavikoksi, vaan tähän väliin sopii sitten vaiheittumisvyöhyke, joka on parhaimmillaan nyt Euroopassa varmaan tuolla Unkarissa. Unkarin pusta edustaa ruohostovyöhykettä, se on siis vyöhyke metsän ja aavikon väliltä. Ja täällä eteläisellä pallonpuoliskolla samassa paikassa on myöskin tämä vaiheittumisvyöhykearot. Sitten taas jos lähdemme Saharasta sademetsään, niin sekään ei muutu niksnak sademetsäksi, vaan sielläkin on sitten se ruohosto.
jossa seeprat, gnu-antiloopit ja kirahvit ja leijonat ja kaikki nämä kuuluisuudet tepastelee. Se on nimeltänsä savanni, mutta ulkonäöltään hyvin saman tyylinen kuin mitä tuo arovyöhykekin. Ja vastaavasti sitten, jos tältä metsästä lähdetään kohti kylmyysaavikkoa eli napaa, niin täälläkin tulee vastaan sitten tuollainen tavallaan ruohostoa vastaava, mutta se on nyt sitten varvikko, eli tundra. Ja tundra on sillä tavalla vähän omalaatuinen vyöhyke, että siellähän routa ei sula kesällä kokonaan, ainoastaan maan pinta hiukan pieneltä paksuudelta, ja näin ollen siellä ei pysty puut sitten kasvamaan. Ainoastaan semmoiset matalajuuriset varvut, vaivaiskoivut ja juolukat ja kanervat. Ja tässä pystyvirtaussolujen avulla johdettuna maapallon kasvillisuuden perusvyöhykkeet. No me palataan hetken päästä vielä näihin pystyvirtaussoluihin lähemmin, mutta mä tässä itse toimin omana kameramiehenäni ja nyt virittelen tänne tätä vyöhykkeisyysasiaa vielä uudesta näkökulmasta. Puhumme nimittäin seuraavaksi maapallon tuulivyöhykkeistä. Kun meillä on nämä pystyvirtaussolut, niin voimme niiden avulla ryhtyä sitten pällistelemään, että minkälaisia tuulivyöhykkeitä täällä voisi täällä maapallolla oikein olla. Tuulivyöhykkeillä tarkoitetaan ilmavirtauksia, jotka tapahtuu alailmakehässä. Ja nyt näistä soluista me voimme preparoida esiin nimenomaan nämä kohdat, jossa solu on kosketuksissa maanpintaan. Ja katsotaan, että mihin suuntiin täällä oikein tuuli näyttäisi puhaltavan. Toi on tuolla nyt siis etelänapa, toi on pohjoisnapa. Teemme havainnon, että joka toisen tuulivyöhykkeen kohdalla tuuli puhaltaa kohti päivän tasaa ja joka toisen kohdalla kohti napaa. Kummallakin. Tai läpi maapallon. No nyt nämä kyseiset tuulivyöhykkeet me voimme tuolta vielä vaikkapa siirtää tähän meidän maapallomme päälle niin, että saamme vähän esimakua siitä, miten tuulivyöhykkeet oikein voisivat kulkea. Äkkiä ajatellen näyttäisi siltä, että kummallakin pallonpuoliskolla olisi 3 suoraan puhaltavien tuulten vyöhykettä. Maapallo pyörii lännestä itään. Ja pohjoisella pallonpuoliskolla se tarkoittaa sitä, että se näyttää pyörivän vastapäivää. Päinvastaiseen suuntaan kuin mihin kellonpiisarit pyörii. Mutta eteläisellä pallonpuoliskolla se samainen maapallo pyöriikin myötäpäivää. Ajatellaanpa, että tuossa on pohjoisnapa, täällä on päivän tasaajalla oleva piste. Ja me totesimme juuri, että pohjoisnavan yläpuolta katsottuna maapallo pyörii vastapäivään. Yhden tunnin aikana päivän tasaajalla liikutaan 1666 kilometriä. Siellä mennään siis tuollaisella yliäänikoneen nopeudella. Tavallinen matkustajasuihkukone liikkuu 800 kilsaa tunnissa. Lähellä napaa sen sijaan, samassa ajassa, niin sen yhden tunnin aikana olla möllötellään ihan paikallaan. Navalla olevan pisteen nopeus on 0 km/h. Jos ajattelemme, että tämä päivän tasaajan seutu olisi nyt se junan vaunu, johon Indiana Jones hyppää. Niin pohjoisella pallonpuoliskolla hän hyppää tänne junanvaunuun nyt nimenomaan sieltä Tikkurilasta. Mä laitan tohon vaikka T-kirjaimen. Hän tippuu junan lattialle, kierii tuolla ja lasattaa tuonne peräseinään. Eli Indiana Joneksella tulee tässä oikea olkapää kamalan kipeäksi. Samaten kun hän tulee Korsoon, niin hän hyppää jälleen täältä junanvaunusta ulos. Ja kun hän hyppää päivän tasaajalta kohti napaa, niin se vastaa sitä, että hän hyppäisi liikkuvasta junasta paikallaan olevalle asemalle. Ja jälleen, kun juna kerran menee tänne päin 1666 kilsaa tunnissa, Indiana Jones kaatuu omalle oikealle kyljelleen. Ja oikea olkapää on taas kauhean kipeä. Jos
tämä Indiana Jones nyt korvataan ilmamassoilla, niin tästä tietysti tulee tämmöinen arkinen havainto, että tuulet, jotka puhaltavat navalta kohti päiväntasaa ja kaartuvat pohjoisella pallonpuoliskolla omalle oikealle. Ja samalla tavalla tuuli, joka puhaltaa päiväntasaajalta kohti napaa, myös se kaartuu omalle oikealleen. Ajattelette siis itsenne tuuleksi, ja teillä on ikään kuin peräisin näissä molemmissa tapauksissa aina juuttunut oikealle. No, kun tuo eteläinen pallonpuolisko pyörii kerran myötäpäivään, ja tietenkin nopeus on ihan se sama, niin siellä tuulet sitten kaartuvat omaan menosuuntaansa nähden vasemmalle. Eli aina kun tuuli tulee navalta kohti päiväntasaa ja se kaartuu tuonne, ja kun tuuli puhaltaa kohti napaa, niin silloinkin se kaartuu omalle vasemmalle. Mikäli joudutte esseessänne tällaista asiaa selittämään, niin tässä on erittäin helppoa käyttää tällaista käsitettä kuin kehänopeus. Ympyrän kehällä nopeus on suuri ja lähellä keskustaa kehänopeus on pieni. Tähän muodostuu tällainen kuin kehänopeusero. Sen avulla voi tehdä ihan uskottavan vaikutuksen, että ymmärtää sen, miksi tuulet kaartuvat. Se johtuu siitä, että kehänopeus lähellä napaa on pienempi kuin lähellä päiväntasaajaa. Tämä kyseinen asia on nimeltänsä koriolisvoima. Koriolisvoima saa tuulet kaartumaan. Ja mä veikkaisin, että on aika suuri osa vaikkapa maantieteen opettajia, jotka oikeasti eivät ymmärrä sitä, mistä tämä koriolisvoima oikein johtuu. Mutta nyt te, tavalliset pulliaiset, toivon mukaan sen tästä lähtien ymmärrätte. Koriolisvoima saa tuulet kaartumaan ja se perustuu kehänopeuden eroon päiväntasaajan seudun ja napa-alueiden välillä. Me jälleen voimme palata tänne taulun oikeaan palstaan. Nämä tuulivyöhykkeet, jotka äsken näyttivät puhaltavan suoraan koriolisvoiman vaikutuksesta, muuttuvatkin kaartuviksi. Päivän tasaajalla tuulet puhaltavat pohjoisella pallonpuoliskolla kaartuen omaan menosuuntaansa oikealla ja etelässä omaan menosuuntaansa nähden vasemmalla. Täällä keskileveyksillä taas muodostuu samalla tavalla kaartuvat tuulivyöhykkeet tai tämmöinen kaartuva tuulivyöhyke. Ja tuosta nyt sitten näemme, että täällä on kummallakin pallonpuoliskolla kolmenlaisia tuulia. Tämä päiväntasaajan tuulivyöhyke koostuu koillis- ja kaakkoispasaatista. Tuulethan nimetään sen mukaan, mistä päin se tuuli saa alkunsa. On joskus osoittautunut, että ilman suunnissa on hiukan heikkouksia. Tässä nyt on noin pääilmansuunnat. Ja kun puhutaan koillis- ja kaakkoispasaatista, niin silloin pitäisi nämä väli-ilmansuunnat olla hanskassa. Ja jos alkaa oikeasta ylänurkasta, niin se on koillinen. Tuolla on kaakko, tuolla lounas ja tuolla luode, eli kokalolu. Päiväntasaajan seudulla koillis- ja kaakkoispasaati puhaltavat, ja näillähän on tällainen hirmuisen myyvä nimi. Pasaati, tuulet. Keskileveyksillä niin tuuli tulee lännestä. Oikeasti se tulee kyllä lounaasta, mutta länsituulten vyöhykkeeksi sitä kutsutaan. Ja napa-alueella tuuli tulee sitten koillisesta, niitä sanotaan itätuuliksi. Tulipa siisti ja kaunis kaavio. Näillä tuulilla puolestaan on vaikutuksia myöskin sitten vähän muihin juttuihin. Käy nimittäin sillä tavalla, että tuulet kuljettavat alapuolellaan olevia vesimassoja pisteestä A pisteeseen B jopa kauemmaksikin. Tällä napa-alueiden vyöhykkeellä merivesi on etupäässä jään peitossa. Etelämantereella on suorastaan mannertakin sitten siellä jään sisäosissa. Mutta olennaisesti meriveden liikkeisiin pääsevät vaikuttamaan nimenomaan pasaatituulet ja länsituulet. Jollakin kuvitteellisella merialueella voisimme vaikka ajatella, että tämä esittäisi nyt Atlanttia tai Tyyntä valtamerta. Täällä lännessä voisi olla vaikka Aasia. Täällä sitten olisi Indonesian saaristo ja Australia. Tuolla Pohjois- ja Etelä-Amerikka, jos ollaan Tyynellä valtamerellä. Niin pasaatituulet kuljettavat merivettä
täältä idästä kohti länttä. Ja koko sen matkan, mitä nämä pasaatituulet vettä kuskaa, se merivesi kerää päivän tasaajalla vallitsevaa lämpöä. Merialtaan länsirannikolla tämä lämminnyt merivesi törmää mantereeseen ja täältä koko ajan puskee pasaatituulten tuomana uutta merivettä. Nämä yhdessä nämä kaksi asiaa pakottaa meriveden virtaamaan täällä jonnekin. Ja päivän tasajalta nyt ei pääse minnekään muualle kuin navoille. Ja näin muodostuu lämpimät merivirrat, jotka sitten esimerkiksi täällä Luoteis-Euroopassa, Suomessa ja Fennoskandiassa muutenkin tekevät näistä luonnostaan muutoin kylmistä olosuhteista ihan siedettävät. No tää lammin merivesi luovuttaa meille sen lämpönsä, mutta sitten me vähän noin niin kuin pilke silmäkulmassa lähetämmekin sen eteenpäin kohti päivän tasaajaa. Läntiset tuulet täällä tuovat sitä lämmintä merivettä meille. Ja kun sitä koko ajan tulee, niin johonkin on sen aikaisemmin tulleen meriveden lähdettävä. Ja minnekäs se muualle navalta pääsee kuin kohti päivän tasaajaa. Ja niin tänne mantereiden länsirannikoille muodostuu kylmien merivirtojen vyöhyke. Ja nyt puolestaan päivän tasaajalla hiukan hellittää se helle, mikä siellä muutoin vallitsee. Eikä tarvitse mennä edes päivän tasaajalle saakka. Jos jäämme vaikka 40. leveyspiirille Euroopassa, mennään Portugaliin ja Lissabonin nimiseen kirkonkylään ja siellä uimarannalle, suosikkipaikkani, niin merivesi on 13 astetta tuossa elokuussa. Tai sanotaan, että syyskuun puolella. Ja samaten esimerkiksi Afrikan eteläkärjessä. Atlantin puolella on hyvin kylmiä vesimassoja, vaikka se on Välimeren leveyspiireillä. Mutta sitten jos menemme Afrikassa Intian valtameren puolelle, niin kas kummaa, siellä merivirrat ovatkin sitten lämpimiä. Tämä kyseinen asetelma jälleen hivenen vaikuttaa meidän aikaisemmin virittelemiimme kasvillisuusvyöhykkeisiin. Täällä mantereiden itärannikoilla tulee lämmintä merivettä tänne. Ja se tunnetusti purkaa yläpuolelleen kosteutta. Siellä syntyy märkiä ilmamassoja. Ja kun ne törmäävät mantereeseen, ne joutuvat kohoavaan liikkeeseen ja siellä syntyy sateita. Ja täällä itärannikolla sademetsävyöhyke ulottuukin kauemmaksi päivän tasaajalta kuin mitä se muuten ulottuisi. Samalla korkeudella merenpinnasta oltaessa tietenkin. Ja sitten tänne alueelle, jossa sisämaassa on savannia, tuollaista ruohostoa, syntyy sateista tai sateiden vaikutuksesta metsätyyppi, josta käytetään nimitystä monsuunimetsä. Monsuunimetsät saavat nimenomaan kesäaikaan tarvittavan määrän sateita. Savannilla sataa suvena, ihan niin kuin meillä Suomessakin. Ne ovat kesäaikaan hyvin tuollaisia sademetsän näköisiä nämä monsuunimetsät. Mutta talvella suurten mannerten alueella tuuli alkaakin puhaltaa täältä sisämaasta kohti rannikkoa, eli talvella sinne tulee kuivakausi. Ja silloin nämä monsuunimetsät puolestaan sitten tiputtavat lehteensä. No näitä on esimerkiksi Intiassa, Kiinassa, Australian koillisosissa ja itärannikolla, samaten eteläisessä Afrikassa tuolla Madagaskarilta mantereille päin ja sitten myöskin Etelä-Amerikan näillä rannikkoseuduilla. Samaten oikeastaan niin kuin Kalifornia alue on jossakin määrin tällainen niin kuin monsuunityyppisen sadesyklin alue. Sielläkin on niin kuin alkujaan ollut tällaista monsuunimetsää. Merivirrat täällä mantereen länsirannikolla sitten vaikuttavat tietysti kosteusoloihin justiin päinvastoin. Tänne muodostuu nimenomaan tuohon aavikkovyöhykkeen kohdalle vieläkin kuivemmat olosuhteet kuin mitä siellä luonnostaan olisi. Kylmä merivesi jäähdyttää yläpuolellaan olevaa ilmaa, jolloin siihen ei sitä kosteutta mahdu sitten senkään vertaa. Ja niinpä esimerkiksi Namibin aavikko Etelä-Afrikassa ja Atacaman aavikko
ovat näitä tämmöisiä superkuivia alueita. Tähän kyseiseen kuvaan mä nyt jo valmiiksi sijoitan myöskin sitten yhden kasvillisuustyypin, jonka syvimmän olemuksen te voitte ymmärtää vasta, kun puhutaan siitä, miten vyöhykkeisyys eri vuoden aikoina tuntuu liikkuvan täällä maapallon pinnalla paikasta toiseen. Ja se on nyt sellainen kasvillisuustyyppi kuin Välimeren kasvillisuus. Se on erikoistunut olosuhteisiin, joissa kesällä on hirvittävän kuumaa ja kuivaa, mutta talvella kuitenkin tulee sen verran sateita, että niiden turvin se kasvillisuus siellä pärjää. Välimeren kasvillisuus on toisaalta nimeltään nahkealehtinen kasvillisuus. Se tarkoittaa sitä, että ne on semmoisia vahapintaisia, kovia tai kimmoisia ne kyseiset kasvit. Mä pistän sen nyt vaikka sinisellä tänne. Välimeren kasvillisuus on tämän eurooppalaisen lehtimetsävyöhykkeen saaranpuoleisessa osassa ja nimenomaan täällä mantereen läntisellä rannikolla ja myöskin eteläisellä pallonpuoliskolla. Samassa vyöhykkeessä leveyspiireinä ajatellen on Välimeren kasvillisuutta. Se on siis nimeltänsä Välimeren kasvillisuus, mutta sitä tavataan myöskin Yhdysvaltojen länsirannikolla samalla kohtaa, eli Kalifornian osavaltiossa. Etelässä sitä tavataan Etelä-Afrikassa. Kapkaupunki niin kuin nippanappa osuu tähän vyöhykkeeseen. Ja sitten myöskin Australian eteläosat. Australiahan on pikkasen tällainen kovera sieltä eteläreunasta, niin ne molemmat kärjet ovat tätä Välimeren kasvillisuusvyöhykettä. Ja tyypillistä on siis se, että talvella sataa. Talvella tänne nimittäin tulee tämä polaaririntaman sadevyöhyke, joka muuten sivumennen sanoen kesällä pilaa meidän juhannuksemme, mutta talvella se siirtyy kaikeksi onneksi tuonne välimereläisten riesaksi. Ja niillä on siellä kylmä ja märkä. Tässä vyöhykkeisyysaiheeseen liittyen nämä peruskuviot. Kirjassa sitten näiden lisäksi tulee puhetta myöskin säteilyvyöhykkeistä ja lämpövyöhykkeistä. Ne on hyvä sieltä tsekata, mutta tämä on tämmöinen tietynlainen rautaisannos näistä tämmöistä keskeisistä meidän arkeen vaikuttavista asioista. Kun te tätä asiaa pänttäätte, niin teidän kannattaisi tämän mun luentoni mukaisessa järjestyksessä käydä lävitse nämä jutut. Otatte jonkun viattoman uhrin, lähisukulaisen, iso äiti tai pikkusisko voisi olla sellainen hyvä esimerkki. Ja ryhdytte ensin selittämään pystyvirtaussolujen syntyä kuuma- ja kylmäilmapallo esimerkin avulla. Sen jälkeen me kävimme läpi kuivuus- ja sadevyöhykkeet. Kuivuus- ja sadevyöhykkeiden jälkeen oli mummon pelargoniat, eli tämä kasvillisuuden perusvyöhykkeisyys kuvitteellisella suurmantereella. Sen jälkeen käytiin käsiksi tuulivyöhykkeisiin. Tuulivyöhykkeiden jälkeen käytiin käsiksi merivirtoihin. Ja merivirrat puolestaan vähän hienosäätävät tätä kasvillisuusvyöhykkeisyyttä. Ja tässä voi sitten vaivihkaa tuon Välimeren kasvillisuudenkin tuoda esille. Paljon on asioita, mutta lohdullista on se, että kaikki palautuu näihin pystyvirtaussoluihin. Yhden asian oppimalla te osaatte kaiken. Uskoa vaan omaan suorituskykyyn siellä kotikatsomoissa.